Tervetuloa mukaan vuoden 2022 Inarin retkelle. Videota koostettaessa on pyritty siihen, että maisemien ja tunnelmien lisäksi videosta saisi mahdollisimman hyvän tietopaketin siitä, mistä ja millä Inarilla kannattaa kalastaa. Tästä syystä videolla on päivittäiset kartat kalastusalueesta ja lähikuvista näkee hyvin ottivieheet ja käytetyt värit. Lisäksi kartoista näkyy tulistelupaikat ja videolla on lyhyet kommentit myös niihin liittyen. Videon loppupuolella pohditaan 10 käyntikerran kokemuksella myös sitä, mitä ja miten Inarilla kannattaa kalastaa, mikäli haluaa kalaruokaa syödä. Jos jaksat videon loppuun saakka katsoa, niin laitapa kommenttikenttään mielipiteesi, piditkö kyseisiä tietoja hyödyllisenä tämän tapaisessa videossa. Voit myös vapaasti kysellä Inarijärvestä, jos sinne olet matkaa suunnittelemassa. Matka alkoi aurinkoisissa merkeissä, mutta kun saavuttiin saariselälle, alkoi yhtenäinen sade. Tuntia myöhempi aamuherätys olisi poistanut tämän ongelman, mutta nyt vene valmisteltiin Veskoniemen satamassa rankassa vesisateessa. Sadekin alkaa pikkuhiljaa hellittämään. Ison jääsaaren tukikohdasta löytyy sekä autiotupa yöpymistä varten että päivätupa ruoanlaittoa ja lämmittelyä varten. Molempien ympäristössä on laituri, puuvaja, huussi ja tulipaikka. Pikkuteltoille on useampia paikkoja ja isolle teltallekin löytyy hyvä paikka. On huomattava, että päivätupa ei ole tarkoitettu majoittumista varten. Paikka oli meille täysin outo, joten iltakalaan suunnattiin pelkästään karttatiedustelun perusteella. Kun kartta näyttää tältä, ruokakalan saanti pitäisi teoriassa olla varma. Siinä olisi, jos siika huomenna pannaan pannulle ja itse asiassa vielä saataisiin yksi harjus vaikka tai jotakin, niin olisi vaikka halsterin hyvä illalla. Yeah.
Siinä oli parvi. Siinä oli Astore parvi. Iltauistelu oli malliesimerkki siitä, mitä Inarijärvi voi parhaimmillaan tarjota. Kahden tunnin uistelun tuloksena oli 12 tapahtumaa, joista ruokapöytään otettiin 2 siikaa, 2 ahventa ja harjus. Torstai oli aurinkoinen, vähätuulinen ja lämmin päivä. Koska lounaskalat oli jo saatu, niin aamupäivällä uistelimme Mossinan selkää ja Nanguvuoren selkää taimenen toivossa. 4 tunnin aikana saimme vain 1 alamittaisen taimenen. Ennen lounasta kokeilimme vielä saada harreja matalasta vedestä ilman suurempia tuloksia. Siellä kalaa. Kalaa, siellä on. Sieltä se olisi pitänyt vaan niin. Päättää. Pääs yli tai ei, niin siitä olisi pitänyt mennä. Ihan kato, olisiko toi tumma väylä, tuon rannat, rantaväylä, siitä saataisiin päästä. Mut siellä on taas heinikko näin. Juu. Ei pääse. Lounaaksi rantaudumme Pulkkisaareen. Paikka on erittäin suojainen kaikilla muilla tuulilla, paitsi koillistuulella. Veneen saa hyvin rantaan ja tulipaikka on hieno. Teltoille ei ole kovin hyviä paikkoja tarjolla. Taas on sen verran lämmintä, että olutkin maistuu ihan hyvältä. Tällainen jääkylmä olut. Aikansa tuo, siihen pitää se puoli tuntia varata. Joo. Ja siihen loppuvaiheeseen meidän pitää pilkkoa vähän. No, siinä on sippi. Ei se kummosta vaadi, että saa evää aikaiseksi. Kalastaa siihen ja heittää vähän vihannesta käytännössä heti kun se lähtee, niin täräyttää tuon pannun päähän. Ja lopuksi sipulit ja muurahaiset.
jopa Pekka Puskakin saattais kiittää. Iltapäivällä uistelimme aurinkoisessa kelissä 3 tuntia Nanguvuonossa. Saaliksi saimme 2 hiukan alle 50 senttistä taimaa. Perjantai valkeni puolipilvisenä ja suht kova tuulisena. Pystyimme kuitenkin uistelemaan 4 tuntia tukikohdan lähivesillä. Saaliin ainoastaan yksi 45-senttinen taimen. Mennäänkö pelkällä suolalla vai? Ihan, miten kokki haluaa. Taidaanpa sitten hakea tuot maustepussit. Tuollakin ollaan suojarannalla. Mutta on se ihan paljon rauhallisempaa kuin aamulla oli ihan. Pilvet laskeutuu alas eli. Liika filettä. Vähän vihanneksia. Valkoviiniä. Kalanpainikkeena tietysti olutta. Siihen vielä vähän pistetään kanan munaa vihannesten sekaan ja siitä kai se ruoka sitten syntyy. Siitähän syntyy varmaan ihan syötävää. Liikaa harria ja vian. Liika file tarkastelua.
sehän heittää ihan tyyneksi tämä homma. Sehän olisi sitä harjoittelua varten niin kuin aivan enemmän kuin hyvä. Joo, precis. Se on taas vähän niin kuin se tuntemattomien, miten se menee, tuntemattomien vesien tulkit. Löytyy se sarja YouTubessa. Vähän sama systeemi edessä taas iltapäivä. Joo. Ikinä ei tiedä milloin kopsahtaa. Oltiinhan me eilenkin yli 12 tuntia taisi olla vesi. Tai ainakin aika lähelle 12 tuntia. 7 lähettiin ja oli se yli 7. Oli. Keli tyyntyi iltapäiväksi ja koska ensimmäisen illan kalan saalis oli nyt syöty, niin suuntasimme taas pelkän karttatiedustelun perusteella uusille karikoille Harrin ja Siian perään. Tuolla hetkiä on kalaa, varmasti tuolla puolella. Varma pois. Karikko osoittautui hyväksi paikaksi, sillä vajassa 2 tunnissa saimme 3 ahventa, 2 pientä taimenta ja 5 harjusta. 2 harjuksista pääsi seuraavan päivän ruokakaloiksi. Tänään on perjantai. Ja huomenna aamulla lähdetään. Niin. Oi hyvä aika. Seuraavaan paikkaan. Joo. Lauantaina oli edessä lyhyt siirtymä, uistellen kohti Veskoniemeä ja veneen nosto. Sitten kävimme Ivalossa kauppareissun ja siirryimme seuraavaksi viikoksi Paksuvuonosta vuokrattuun mökkiin.
Mökki on täysin varusteltu ja lisäksi on käytössä rantasauna, oma veneramppi ja laituri sekä hieno tulipaikka rannassa. Sunnuntaina oli puolipilvistä ja lämmintä. Kun tuulikin pysytteli kohtuullisena, niin suuntasimme Kaikunuoreen. Uistelimme 4 tuntia ja kalan syönti oli erinomaista. Veneen vieressä kävi 3 nieriää ja 4 taimenta, jotka olivat mitaltaan 30-43 senttisiä. Tulla tähän, niin hyvä. Näyttää tutustumisen arvoiselta paikalliselta. Testasimme meille uutta paikkaa Martinlahden niemessä. Paikka on erinomainen tulisteluun ja teltan paikkoja löytyy runsaasti. Isommalle veneelle ei ole kunnollisia paikkoja, joten tämä niemi sopii yöpymiseen kanotilla tai soutuveneellä matkaileville. Kuivattua suppilo vahvella.
Iltapäivä pyörittiin satapetäjä selällä. Saaliksi saimme 3 nieriä ja taimenen, jotka nekin olivat kaikki reilusti alamittaisia. Maanantai keskityttiin koko päivä karikoilla uisteluun, kelin ollessa pilvinen ja tyyni. Lämpötila oli laskenut 15 asteen tietämillä. Aamupäiväksi suuntasimme Paasjokivuonon rannoille ja karikoille. Siellä on kiviä. Mutta me ollaan ajettu, koska sinne on stoppimerkattu. On joo, sinne on merkattu kivi. Kato, mä laitoin suun tulemaan, niin se tiedetään. Sen verran karetta, että eteenpäin et näe. Siinä on nää sitä. Kyllä ne ottaa, kyllä pienetkin näihin tuota vaakkuun. Omasta lajistaan tätä voi jo pitää iso. Otetaan ahve tuota. Niin, tehdään ahvenkeittola, jos ei muu. On hyvä. Kato, kyllä matalassa ollaan, mutta tuo menee toi plaanari tuolla kivien päälle. No, kyllä siitä tultiin, mutta ei sitä ehkä kannata ajella. Ei sitä ehkä. Nyt oli vettä vähän. Nyt oli 20 senttiä vähemmän, niin olisi sattunut. Kyllä oli. En tiedä paljon oli ollut matalassa. Jännältä näytti tuossa ainakin. No, alta metri on. Ei siellä äsken kyllä ollut. Koota, kun mä näen. Tukkela siika. Thank you.
Ja siinä 3 tunnin saalissa yksi ahve on jo menossa keittoon. Lounasta valmistimme Mätökivisaaressa. Tämä paikka on erittäin hyvä ja suojaisa kaikilla muilla paitsi etelätuulella. Nuotiopaikan taakse mahtuu myös iso kotateltta ja tulipaikan edustalla olevasta lahdesta saa varsinkin iltaisin hyvin harreja. Se on jännä, kun siis silloin eka kertaa meille hirveän vaikea oli niitä odotuksia, että mitä me odotetaan, saadaanko me mitään vai ei. Nyt me tullaan ja tiedetään paikat. Mennään ja odotus on, että jotain saadaan. Odotus on, että jotain saadaan. Se on muuttunut. Se on muuttunut ihan. Iltapäivä vietettiin Lusmasaaren matalikoilla. Kala söi tasaisen hyvin koko päivän ajan. Kokonaissaalis oli 8 tunnin aikana 9 harjusta, 5 siikaa, 6 taimenta ja 4 ahventa. Suurimpana kalana tuli 48-senttinen harjus. Oh.
Siinäpä yhden päivän saalis, kun keskityttiin karikoille, eli 2-4-5 siikaa, 2-4-5 harja ja 2 hyvän kokoista ahventa. Tiistaina satoi kaatamalla, joten aamupäivä levättiin, huolettiin ja käytiin Ivalossa kaupoissa. Illalla oli luvattu muutaman tunnin tauko saderintamien välissä, joten silloin suuntasimme taas uusille karikoille etsimään siikoja ja harjuksia. Mosksaarten ympäristö oli reissullamme kolmas uusi paikka, jonka valitsimme pelkästään edellisvuosien kokemusten ja karttatiedustelun perusteella. Tämäkin reissu tuotti vajaan 3 tunnin aikana 5 harjusta, 3 taimenta, 3 haukea ja ahvene. Kyllä, sen pääsee. Sitten noita rantoja, reunoja myöden tuonne laasin. Ja voiko luutoja kierrellä ihan tässä? Oho, nyt on kalaa. Mä ajattelin, että nyt se iski pohja. Joo, mä ohjaan. Täällä on kala. Sitä paistiharjukseksi olisi huomiseksi. Täällä on kala taas. Keskiviikkona haittana oli kova eteläinen tuuli, joten suuntasimme taas suojaiseen kaikunuoraan. Aamupäivällä kalan syönti oli varsin hyvä, sillä saimme 2 alamittaista taimenta ja 2 nieriä. Tämä onkin nice.
matkalla tutustuimme taas uuteen tulipaikkaan Tarrulahden niemessä. Paikka soveltuu hyvin tulisteluun melkein kaikilla tuulilla, mutta telttapaikkoja ei juurikaan ole. Majoitusta hakevan on siis syytä suunnata läheiseen Tyllylahteen, mistä löytyy veneilytukikohta ja hyvin telttapaikkoja. Vene sai hyvin isommankin veneen, tuossa on kyllä reilu metri vettä alla. Ja valmis nuotiopaikka. Iltapäivällä uisteltiin samaa reittiä takaisin. 4 tunnin aikana saatiin 2 nieriä ja taiva. Naiskeekö? Torstaina keli muuttui radikaalisti. Lämpöä oli enää 12 astetta ja pohjoistuuli oli 8-10 metriä sekunnissa. Suutasemmin Paatsjoki vuonoon, koska sen pohjoisranta suojaa pohjoistuulilta ja aallokko ei pääse kasvamaan. Uistelimme koko päivän samassa paikassa, käyden vain välillä mökillä lounaalla ja lämmittelemässä. Kalan syönti oli hurjaa, sillä 8 tunnin aikana saimme 10 nieriä ja 4 taimenta, joista kaikki olivat alamittaisia. Sen verran blokkaa tuo
ranta tosta, että ei pääse hirveästi nostamaan aamu. Tästä päästäänkin sujuvasti alussa esittämääni teemaa, eli mitä ja mistä Inarijärvellä kannattaa kalastaa, jos kalaruokaa haluaa syödä. Reissun aikana uisteltiin syvän veden päällä 35 tuntia ja tänä aikana saatiin 44 taimenta tai nieriä. Kaikki kaloista olivat alamittaisia, eli nieriät alle 45 senttisiä ja taimenet alle 50 senttisiä. Tämä sama trendi on ollut meillä voimassa oikeastaan vuodesta 2017 alkaen. Toki muutamia mitallisia kaloja versus noin 40 tunnin vetoaika on vuosittain saatu, mutta nämä ovat olleet yksittäisiä tapahtumia. Luonnonvarakeskuksen julkistama 2021 tilanne Inarijärvestä osoittaa, että lohikalojen kasvuvauhti on radikaalisesti huonontunut 2010-luvun puolivälin jälkeen. Tuolloin 8-vuotiaiden taimenien keskipaino oli yli 3 kiloa ja nieriöiden 1,5 kiloa. Tänä päivänä vastaavat luvut ovat taimenella noin 1,5 kiloa ja nieriällä alle kilo. Yleensä syynä kasvun hidastumiseen ovat joko petokalojen liian suuri kanta tai saaliskalojen liian vähäinen määrä. Ja jos kummatkin toteutuvat, niin kasvu hidastuu, kuten Inarijärvellä on käynyt. Olisi siis syytä harkita järvelle muutamaksi kaudeksi Suomessa harvinaisen välimitan käyttöä. Tällöin rajoitettuna aikana ruuaksi saisi ottaa esimerkiksi 35-42 senttisiä taimenia ja 30-35 senttisiä nieriöitä. Samalla näiden kalojen istutusmääriä tulisi vähentää. Vastaavasti reissun aikana uistelimme 23 tuntia matalikoilla. Tänä aikana saimme 31 harjusta, 20 taimenta, 14 ahventa ja 7 siikkaa. On siis helppo todeta, että jos haluaa Inarijärvellä kalastaessaan saada ruokakalat aktiivivälineen, niin pitää suunnata karikoiden päälle ja kupeille. Muutama tunti päivässä karikoilla varmistaa ruokakalat ja sitten voi halutessaan siirtyä sen ison taimenen jahtaamiseen. Noin, viimeinen kalastuspäivä alkamassa, eli perjantai. Ulkona on semmoinen 11 astetta lämmintä, pari metriä sekunnissa koillistuulta, eli pitäisi olla ihan hyvä keli. Vene on viritetty harjuksen ja siian kalastukseen. Varsinaiset uisteluvavat on jo tuossa odottelemassa pakkausta iltapäivälle. Eli mukana vaan yhdet plaanarit sivulle, sivuavat ja perävapaa ja sitten heittelyvapaa, jos sitä semmoista haluaa harrastaa. Lähdetään Paatsjoki vuonoon ja siitä sitten Lusmasaare kupeille ja katsotaan nyt sitten mihin asti ollaan. Aamupäivällä pitäisi saada kalaa. Muuten menee ryynärin syönniksi, koska tavoite olisi kalakeitto. Tänään lounassa. No tuolla joskus aikana norjalaiset ajoi ilokaasulla. Vieläkö sitä, että ei saa olla ilokaasulla tänään? Se on kuulemma liian vaarallista. No, kyllähän se. Suivaltaa. Kyllähän se ärsyttää. Mitkä on ne merkit, mistä sä tiedät? Sitten illalla kun katsoo teitä, niin kalakaan olette kuljettaa. Kyllä se on. Mukava 40 senttinen taito.
painentaa harvia ahventa. Siikaa nyt ei nyt ole tänä päivänä saada siikaa. Kato! Siitä kohti. Mikä tuo paisti pannu liekkää? Mikä tuo yritys? Tämä tulipaikka on taas hyvä kanootilla tai muilla keveillä välineillä liikkuville, mutta isommalle veneelle on hankala löytää hyvää paikkaa esimerkiksi yöpymisen ajaksi. Tulipaikka on hyvä ja teltan paikkoja runsaasti. Eiköhän me jotain keksitä. Ruodollinen bile. Limanna. Perunat on kypsät. Vähän syö. Toivotaan, tää on ollut vähän hiljaa. Tähän se kala on kiinni työllä. Ei oo pitkilleen tullu katsosta rahaa. Komian näköinen. Siellä potki. Saimena. Joo.
Takana jälleen aivan mahtava 10 päivän reissu Inarijärvelle. Jos selvisit pitkän videon loppuun saakka, niin laitapa kommenttikenttään mielipiteesi siitä, että olivatko videoon lisätyt kartat ja selostukset hyödyllisiä vai turhia. Vuoden 2023 reissun saarivaihe suuntautuukin sitten Pohjois-Inarille. Veneen laskupaikkana toimii Partakko. Jos tuolta alueelta on hyviä vinkkejä, niin niitäkin voi laittaa kommenttikenttään.